siinä. Moikka, mun nimi on Katariina ja mä oon 23-vuotias ja tänään mä vastaan aika outoihin kysymyksiin, mutta en kenenkään muun kuin itteni puolesta. Mä itse ehkä koen sen niin, että mun vamma ja ulkonäkö on niinku kaksi eri asiaa ja ne ei oikeastaan liity toisiinsa millään tavalla, niin varmaan siksi. On. Ihan itse treenasin niitä tässä viimeiset pari vuotta ja treenaan kyllä edelleen. Ja joo, kyllä ne on mun lemppari juttu koko mun kropas, että voidaan olla varmoja tästä. Nukun sängyssä ja mulla on tosi hyvä sänky himassa, että mä oon ollut tosi tyytyväinen tässä viimeiset pari vuotta. Et tosiaan ihan sängyssä nukun. Joo, kyllä mä osaan. Mä luulen, että se on ehkä niinku mun vahvuuksia. Että jos jotain, niin kyllä mä ainakin puhun osaan. No siis joo, kyllä mä ymmärrän puhetta ja jos munkaan haluaa keskustella, niin kannattaa valita joko suomi, kreikka tai englanti. Et niillä voin keskustella yllättävän hyvinkin ja jos tarvii, niin kyllä mä voin muitakin kieliä yrittää puhua, et kyllä mä osaan. Jos vammaisuutta tarkoitetaan, niin ei kyllä harmita, et koska... Niin, ei mua kyllä harmita, koska mä en näe mitään syytä, että miksi mun pitäisi harmittaa, koska itse en koe, että mun elämästä puuttuisi mitään. Kyllä mulla voi olla. Se on eri asia sitten, että haluuks mä tällä hetkellä, että mulla on sitä. Mutta joo, ei ole ollut poikaystävää yli 1,5 vuoteen ja ei ole kyllä haitannut. Et katsotaan sitten jossain vaiheessa. Joo, kyllä mä voin. Ja niin en tiedä minkä takia tää on just niitä yleisimpiä kysymyksiä, mutta kyllä mä voin. Moikka!